Huomenta. Onkohan semmoista elokuvaa keksitty kuin Törppö ja tosi Törppö? Jos ei, niin täältä voisi tulla tekemään. Siis muutamat seuraajat oli laittanut kommenttia eilisestä Rypälemehun teosta, että minä puhuin hillosokerista ja ostinkin jopa hillosokeria ja ihan selvästi ohjeessa lukkoi, että hedelmäsokeria. No, hedelmäsokeri on kyllä, koitan nyt puolustella vähän itseäni, mutta kyllä myönnän, olen aivan törppö. Niin kuin jotenkin siinä innoissani sitä rupesin tekemään, kun oli minullekin ihan uutta ja outoa tuommoinen asia, että noin hyvin kasvaa suomalaisessa ja savolaisessa, melkein Savon entisen Etelä-Savon pohjoisosia, eli melkein tuossa Pohjois-Savon rajalla, nykyistä Pohjois-Karjalaa, niin kasvaa viinirypäleet ihan ulkosalla, että ennen on kuullut kyllä Muuruvedellä, ainakin siellä Akoveden puutarhassa kasvoi aikoinaan kasvihuoneessa. Kun sen talon tyttö oli minun koulukaveri, niin siitä sen tiesin, mutta en ole ikinä nyt kuullut sitten, että kasvaa ihan ulkosalla, seinän vieressä, mutta ulkona. Niin se, minä niin olin niin tohkeessa, niin seli, niin minä sitten sohlasin nuo sokerit. Hedelmäsokeri on kyllä sillä tavalla vieraampi. Minä en edes tiedä, onko tuossa meidän kaupassa sitä myytävänä, kun netistä googlailin ja kahtelin pakkasten myyntipakkasten kuviakin, niin tuota ei ole silmäänkään milloinkaan osunut. Siis harmittaa ihan hirveästi. Siis eihän tuo pilalle mennyt, se on ihan katsotaan, onko se, että juu aamu. Onko se sakeutunut? Tähän näin eilisellä videolla itse ääneen ihmettelin, että niin kuin miten se hedelmä on. No niin, nyt ne menee tästä lähti aina sekaisin. Että miten se tuota hillosokeria, että sitähän käytetään tavallisesti hillostamiseen, hillojen tekemiseen ja niin kuin tavallaan hyytelöipi. Mutta minähän toivonkin, että jos tulisikin vähän, osaisikin tehdä vähän semmoista nektarimaista, mutta kyllä tämä ihan juoksevaa on tämä mehu. Vähän semmoista aavistussakeutta. No musta herukka mehussa on niin paljon sitä, sanonko nyt oikein vai väärin, no sama tässä vaiheessa. Ei maine enää tästä voi huonontua, niin pektiiniäkö se on, mitä on. Niin musta herukka mehusta esimerkiksi, varsinkin jos vähän raakoista, sehän onkin yksi ohi semmoinen, että jos haluaa niin kuin vähän semmoista hyytelöä tehdä, niin ottaa pikkusen niitä ensimmäisiä marjoja, että, jotka on vähän niin kuin vielä raakoja. Mutta ihan yhtä hyvä on vieläkin tämä mehu ja ei se pilalle ei sitten mennyt, mutta se harmittaa, kun se hedelmäsokeri olisi ollut terveellisempää. Joka tapauksessa minä illalla puhistin ne viimeisetkin marjat, niitä tuli 3 litraa rypäleet. Ihan anteeksi, vaan juuri äsken olen herännyt, kello on vartti yli 9. Vailla 9 heräsin, niin. Ei se ole aina helppoa niin kuin tässä suorassa lähetyksessä puhua, että sitä pystyy kuviin tuohon videoon tietysti korjaamaan, mutta en eilenkään niin tarkkaan itse, en ole vieläkään oikeastaan kahtonut sitä eilistä videoa, että eikä siihen jäljessäpäin, että editointivaiheessaan siihen voi lykätä niitä kommenttia, niin kuin korjauksia, niin kuin on monesti joutunut kyllä tekemäänkin. Mutta nyt on marjat rypäleet kattilassa, paitsi yksi oli tässä pöydällä, missä se, kun minä viskasin sen tuli kattilaan. Rypäleet on kattilassa perattu, ja minä tien ihan samalla tavalla kuin eilen, eli minä laitan tuolla hillosokerilla, 3 litraa oli rypäleitä, niin 3 desiä vettä ja 3 desiä hillosokeria. Minä en lähde nyt sen takia enää kauppaan, kun voi olla, että edes lähikaupasta ei sitä saa. Luulisin kyllä, että siellä on, mutta minä ajattelin, että minä kysyn tuolta Kristiinalta, että jos sillä olisi vielä näitä ylimääräisiä rypäleitä, niin kun niin vieläköhän kehtaisi tehdä, kun vielä lommaakin on kuitenkin jäljellä. Ja jos satteet jatkuu, niin kuin nytkin on satanut koko yön ja koko melkeinpä koko aamu, melkein yhtäjaksoisesti, mutta on välillä ollut kyllä taukoa.
niin vielä tekisi sitten kokkeli sillä hedelmäsokerilla. Mutta sitten mä ajattelin tämän päivän urakaksi, niin että kohta muut, kun se ei sen kauemmin kestä kiehua, niin saadaan lisää niitä perskeitä, niin minä taian. No ne on sitten tietysti taas kuumia, mutta minä aloitan ainakin nyt näistä, niin tulen tästä litra toista, niin tuota sitten sitä hilloa. Niin minä rupean kuitenkin nuo nyt tuossa. Katsotaan, miten hermo pitää. Noita siivotessa aamukahvit pistin tippumaan, juon samalla tässä aamukahvia ja rupean silkkimään noista sen nuo siemenet pois. Kokkeillaan ainakin minkälainen urakka se on. Tuohon otin tuommoisen lahkeenvarin, mihin nostan vaikka vähän kerrassaan noita. Pitää ottaa sitä nyt puhdasastia, mihin kattilaan voi suoraan, kun se nyt todennäköistä on, että sitä kiehautettaa sitten. Eikö siihen nyt, mutta kyllä siinä ohjeessa eikö ollut samaa, että hedelmäsokeria. Pitää nyt lukea uudelleen, mutta luulisin, että siihen nyt ainakin tuo hillosokeri, niin käy paremmin tulleen ihan niin kuin hilloa. Mutta minä pistän nyt puuhellaan. Tulee kyllä täällä tareetti eilen illalla. Ikkunat oli auki ja silti oli ihan kuuma ja vieläkin on ikkuna auki tuosta makkuuhuoneen puolelta. Mutta semmoista se on. Kyllä muistan lapsuuden kodissakin leivän tekopäivänä, miten kuuma, että kesälläkin teki äiti. Tietysti piti tehdä leipää, kun oli kohtuu iso perhe. Niin oli aina kuuma. Siinä on nyt marjakattila valmiina ja minä vähensin sokerimäärää. Minä en pannut kuin 2 desiä tuota sokeria. Kyllä tuo aika makkeita on. Niin tuota, eilen minä purkitin. Taisin jo eilisellä videolla sanoa, että panin 2 litraa pakkaseen ja vai 3 litraa, kun minä pistin, kun litran jätin sitten itselleni. Mietin tuossa noita TV-suorien lähetysten TV-juontajia, että kyllä ne aika taitavia täytyy olla, että niillä aika harvoin tulee mitään semmosia mokia. No tietysti televisiossa on suorassa lähetyksessä heti, hyvä, kun heti voi korjata, mutta mitenpäs näistä videoista, niin et sitä korjaa, kun sitten jos joku huomaa, niin sen sitten saa jäljestä päin sanottua, että sori, sanoin ihan päin mäntyä. Mutta kyllä taas tareettaan tulee lisää lämpöä. Ei se lämmin luita riko. Hyvin lähtee vetämään. En vielä ole nuohoja soittanut, kunhan nyt saan nämä keittohommat tehtyä, niin ensi viikolle, jos hänelle sopisi, niin voihan sen jo soittaa ja varata, mutta vielä on se omenaruljanssi tällä viikolla. Hyvin lähti vetämään, vaikka matala painetta on. Ei ole hermo vielä mennyt, mutta nyt vähän aikaa näytän, millä tavalla minä tätä teen ja miten hidasta tämä on. Että jos luumusosetta on jossain myyjäisissä, vaikka myytävänä kotitekosta luumusosetta, jossa ei ole siemen, josta siemenet on puhistettu pois, niin kyllä jos omalle työlle hintaa laskee, niin on muuten arvokasta. Siis lusikan havaitsin, ensin yritin haarukalla ja lusikalla, sitten haarukalla ei tee tässä hommassa mitään, sitten tuota 2 lusikalla tai tällä 1 lusikalla. Ja täällä on pieni kasa ruokalusikallinen nyt valmista mössö ja välillä näistäkin huomaan, että jää siemeniä tuolla esimerkiksi 1. Mutta rypäle on terveellisempää kuin mitä minä. Nyt se hukku jonnekin se siemen. Täällä on toinen. On terveellisempää kuin mitä minä olen tiennytkään ja sitten rypäilen siemenet varsinkin.
Nämä on tuoreista rypäleistä, niin tosi vähän semmoisia karvakkaan makuus, että kyllä myönnän, että on tullut itsekin ostettua niitä siemenettömiä rypäleitä kaupasta. Mutta minä nyt ajattelin sillä tavalla, että minä teen sillä tavalla, että kerta se niin hirveän terveellistä on se rypäleen siemen, niin nyt kun siitä on varsinkin keitetty tänne kaikki ravintoaineet, niin kuituahan se on, että ei se ainakaan myrkyllistä ole, niin minä teen sillä tavalla, että minä tuolla sauvasekoittimella jauhan nämä siemenineen päivineen tasaisemmaksi mössöksi. Ja jos sinne vähän jääpi siemenistä kovia kokkareita, niin ei se mitään haittaa, se on vaan suolistolle hyväksi. Ja sitten, että eihän tätä, en minä ajatellutkaan edes minkään lettuhillona tai sitten johonkin leivonnaisiin. No kääretorttuihin olisi käynyt kyllä, ja vaikka täytekakun väliin, mutta ehkä ei sitten, kun jätän nämä siemenet. Katsotaan, miten ohueksi minä saan sen sillä sauvasekoittimella, mutta en todellakaan kyllä ruppee tämmöistä määrää. Toinen satsi ottaa kattilassa ja tapanakin kohta valumaan se. Ne on kiehuneet nyt ne toiset rypäleet. Minusta näyttää, että tämä ensimmäinen satsi meni vähän liian kauan keitin. Vähän tämmöistä liian möhnästä, mutta haetan, onko tuo mitään möhnäksi. Se menee kuitenkin, kun se sauvasekoittimella jauhetaan. Mutta sen verran ajattelin, näytän tässä, että varmasti ollaan kaikki samaa mieltä. Että ihan hulluutta lähteä näitä silkkimään täältä pois, näitä siemeniä. Niitä on kuitenkin aika paljon. Jos siitä sitten, mä tein nyt ensimmäisen tämän satsin, tai vaikka vähän pienemmän erään ensin. Siis nämähän menis muuten niin kuin mehumaijankin persket, niin yleensähän ne menee tunkiolle. Niin nämähän menis varmasti muuten tunkiolle, mutta kun sen idean nyt sain siitä mehun jalostamisesta, että voi tehdä hilloa, niin rupesin sitten kiinnostumaan tästä aiheesta, niin tehdään nyt hilloa, mutta tehdään sillä tavalla, että siemenineen jauhetaan ja tänne jää ihan vaikka kuin yrittää tarkkaan olla, niin aina sitten löytyy täältä. Nyt nämä ei ole enää edes, ne on yön imennyt tuota mehua itseensä, niin eivät ole enää edes niin valkoisia kuin eilen olisi ollut, mutta ei niitä kuumana kärsinyt. No tällä tietysti lusikalla olisi saattanut saada kuumanakin ne irti, ei tullut edes kokeiltua. No, oli illalla touhua ihan muutenkin, katsoin sitä jääkiekkopeliä, mikä Tappara peli kanssa. Ja siinä samalla täältä löytyy ihan koko ajan näitä. Eikä tästä ole ihan suuri osa tästä mössöstä, niin näitä siemeniä. Niin sitten minä ajattelin, että niin kuin puuroon laittaa puuron päälle, aamupuuron, kaurapuuron päälle tätä. Ja sitten esimerkiksi viilin, maustamattoman jogurtin, turkkilaisen jogurtin, semmoisten päälle. Karkina, hyvää tämä on, sitä ehkä kieltäminen. Vielä kun olisin ressukka ymmärtänyt tehdä sen siitä hedelmäsokerista, niin vielä terveellisempää. Mutta ei kannata jäädä tuleen makaamaan, eikä sitä enää pien ruveta murehtimaan. Se on, mikä on tapahtunut, niin se on tapahtunut. Äiti niin sanoisi, että tekevälle sattuu. Mutta aika hölmö pitää olla noin yhtä itsensä älkkyllä tässä omassa, että lukee ihan selvästi hedelmän sokeri, niin mikä se omassa piässään kiänti se
hillosokeri. No, mutta kuten sanottua, se on ollut ja mennyt, ja sitä ei vahinkoa, ei voi näiden rypäilijöiden osalta ainakaan korjata enää. Mutta tämmöistä, että nyt ne lähtee kyllä sitten tuohon saavasekottimen käsittelyyn. Mä nyt niitä jaurautin tuolla saavasekottimella ja kyllähän ne sinne siemenet häviää. No on niitä vielä, mutta aika kivoja. Semmoisia rapeita, niin kuin vähän niin kuin tulee mieleen, niin kuin paahdettu olisi. Eikä ainakaan pahan makuusia. Pitää vielä jauhaa vähän aikaa ja sitten lukee ohjetta, vaikka ajattelin tuossa, että millä ohjella mitään merkitystä on. Meikäläinen tekkö kuitenkin ihan päin peetä tai ainakin ihan niin kuin itse haluaa. Huono on kyllä ohjeita näköjään lukemaan ja noudattamaan. Mutta käyn silti lukemassa, että miten tästä jatkettiin. Minun mielestä tätä nyt otettiin vähän mehua joukkoon ja pitikö kiehauttaa vielä. No, minä käyn lukemassa, niin yritetään edes mennä sen ohjeen mukaan. Joo, se, minkä laitoin siihen eiliseen rypälemehun tekovideon ensimmäiseksi kommentiksi, kiinnitin sen linkin, mistä pääsee tähän kotikokit nimiselle sivustolle siihen rypälemehun tekoon, niin siitä sitten, kun sen lukee sen rypälemehun teko-ohjeen ihan loppuun asti, niin sieltä tulee hillopurkin kuva ja sitten siinä on se rypälehillon tai marmeladin teko-ohje avautuu siitä klikkaamalla. Niin se varmaan tämä nyt sekoitti sitten minua, että tähän tulee tosiaankin niin hillosokeria. Siinä ohjeessa on, otetaan, siis keitetään 1/2 kiloa rypäleitä ja 1/2 desiä vettä. Ja sitten sitä otetaan siitä tulee niin kuin 4 desiä rypälemehua. Ja siihen sitä varten, hillontekoa varten sitten ne möhnät, 4 desiä rypälemehua, ne moskat. Ja siemenet otetaan pois ja sitten tuossa hänellä meni 1/2 kilon määrässä niin 1/2 tuntia niiden siemenien silkkimiseen. En tiedä tyyliä. Mutta minä katsoin, mulla on 2 kiloa nyt tätä mössöä, niin minä laskin sitten, että minä pistän 16 desiä tuota mehua ja sitten 4 desiä hillosokeria, mutta minä pistän kyllä vähemmän, tuli sitten mitä tahan. Hyytelyä nyt on tarkoitus tehdäkään, mutta jos vähän semmoista kuitenkin enempi hillomaista tulisi, että pysyy edes missä pysyy, viili ja puuron päällä pysyy, vaikka ei panisi yhtään hillosokeria tuoltaan jo. Tuo mössö. Mutta minä nyt jauraatan tuota vielä niin paljon, kun vaan saan hienonnettua tuolla ja sitten pistän uudelleen kiehumaan. Onkohan tuo sitten liikaa? Pitää silmämääräisesti kahtua, mutta kyllä minä sillä lailla arvioin, että mulla on noin 2 kiloa tuota mössöä. Nyt yhteensä eiliset ja tämänpäiväiset. No sen voin kohta mitata vielä, kunhan sen hienonnan. Siitähän se vielä vähän hupeenee. Jesse on tuolla kaivon takana hiiren pelissä. Että joo, ei ole ulkona liikkuvista kissoista hyötyä. Yllö, itä mikä mötkäle on jo 3. ainakin. Eilen oli 2 ilmestynyt. Tuo pitää olla hiljaa, se kuulee äänet, niin ei häiritä. Jatka vaan. Kyllä mamma kiittelee. Ensin leikitään ja sitten... Sori vaan kaikki eläinsuojelijat. Mutta minä jatkan tätä. Ei lähde kyllä hirveän hienoksi nuo siemenet. Ei tätä viitti enempää mössötä. Tykkää kuka tykkää ihan kuin pieniä kiviä. Tosin vähän pehmeämpiä.
Mutta niin kuin sanoin, niin ihan aika kivan säväyksen on kerrankin sitä purutuntumaa, mitä nuo ammattikokit aina perään kuuluttaa. Nyt on vähän kirkastunut sää, on jopa näkyy tuota sinistä taivasta. Voi hyvä ihme, kun hänellä on iso hiiri. Muruukin on tuolla. Muru vaan siellä möyrii, ei ymmärrä yhtään Jesse Tuomosen pielle. Mutta aika paljon terveysvaikutteita kyllä viinirypäleillä ja viinirypäleen siemenillä, että kylläpä en osta tästä lähtien siemenettömiä rypäleitä, syön ihan siltään. Jos ne on karvakkaita, kun purasee, niin ne lasee kokonaisena, jos on, onhan ne tosi pahan makuisia. Nyt mä pistän kattilan nämä. En sitten ymmärrä, jos jollain on niin paljon joutavaa aikaa, niin tämä kärsivällisyyttähän se vaatii tuommoinen. Mitä mulla menisi, jos tuolla ohjeen mukaan sillä ohjeen kirjoittajalla puolessa kilossa meni puoli tuntia ja jonkun verran jäi. Niin mulla menisi kahdessa, no ei se olisi kuin 2 tuntia kahdessa kilossa. Pistän kattilaan ja sitten pistän mehut siihen perään. Kohta pitää Jesse tuumaa, kun muru menee tuohon hänen paistinsa lähelle. Jesse on kyllä aika hyvä luontoinen, ei varmaan mitään tiedä. Korkintaan nappaa hiilen suuhussa ja siirtyy kauemmas. On se joskus, niin kuin olen sanonutkin, semmoista äkkilähtöä murulle. Jos ärsyttänyt on liikaa, niin silloin kesällä, varsinkin alkukesästä, muru ymmärtää, ei meneekään lähemmäs. Niin semmoista, että ei, että niin kuin nopeita lähtöjä kohti, mutta ei lähimainkaan mennyt kiinni varsinkaan, eikä hyvin lähellekään. Muru ymmärti kyllä viisaampana, niin lähtee etemmäs. Onhan niistä iloa silmällekin noista ulkona liikkuvista kissoista. En minä sitten tiedä. Täytyy aika paljon vihata kissoja. Kyllä maailmassa on minun mielestä suurempiakin ongelmia. Ei tämä minun kissa ainakaan lisää kissapopulaatiota ollenkaan. Ymmärrän toki senkin näkökannan, mutta eihän nykyään enää ole villikissojakaan niin sanotusti niin kuin ennen vanhan. Muistan lapsuudesta, että olimme tässä villikissoja. Ja hirveästi olisi pienenä lapsena haluttu niitä silitellä ja hellitellä, niin ei nehän syleksi ja kynsi. Ei ne päästäneet lähelle. Ja sitten ennen vanhaahan heitettiin kaikki kompostiin, avokompostiin, kaikki ruuantähteet ja kaikki. Niin oli varmaan hiiriä ja rottia, mutta tai olisi ollut, mutta kun oli niin paljon niitä kissoja sitten, jos ei omassa taloudessa, niin sitten ainakin niitä villikissoja. Eikä niistä milloinkaan minun mielestä ollut sellaista haittaa, että olisivat kuseeksineet pihoihin tai... No kato kun säikky, kun rakkaat, onpa aika säikky kissa. Kyllä siellä joku peto säikyttely. Heippa, tuletko sisälle? Joko sinä kyllästyit ulkorappusille lähtöön marittamaan? Säikky kuin harakka. Menneekö harakka ottamaan nyt sen? Hänen hiirassa varmaan menee. Kyllä, maalla on mukavaa. Täällä on monenlaisia. Uskaltaako mennä? Eihän Jesse maha harakoille mitään. Eikä variksille, eikä närhille. Nehän. Ei se, ottiko se vai ei? Ei varmaankaan ottanut. Eikö se ollut kaivon tällä puolella se hiis? Mutta pitäisikö jatkaa työntekoa välille? No ihana, ilma on tulossa. Voi se olla, että sadekuuroja vielä ja onkin varmaan, mutta on se kiva taas, kun välillä aurinko paistaa.
Semmoinen 1,5 kiloa tuli myös. Ne on nyt jauraatettu tuolla saavasekoittimella, mutta kyllä on siis karkeita, että ihan sanon tämän, ettei kellekään ole semmoinen pettymys, että jos teillä on aikaa, tehkää pienempi määrä, ei olisi pakko ollut näin paljon tehdä tätä hilloa, mutta mehua toki haluaisin vaikka vielä enemmän, niin sen takiahan tätä tuli tätä mössöä näin paljon. Tuohon koitin vielä tuon ihan ohuemman siivilän läpi. Lusikalla painelin ja sillä tavalla, että kuumaa mehua heitin aina vähän siihen päälle ja aikaamoista sohlaamista ja hirveän hidasta. Mutta jos haluaa ihan tosiaan ilman siemeniä, niin tuosta karkeammasta siivilästä meni, isompi reikäisestä meni siemenetkin läpi, niin sen kanssa ihan yhtä tyhjän kanssa. Mutta eikä ne mahu tähän meinasi, että pienempään kattila, että saisin tuossa sähköhellalla keittää. 10 minuuttia ohjeen mukaan keitetään, mikäli luin ohjetta oikein. Tää vielä tarkistaa, mutta näin siinä sanottiin. Niin minä nyt laitan tuon mehun kiehumaan ja sitten siihen kiehuvaan mehuhan sekoitettiin nuo mössöt. Mitä väliä sillä on, missä järjestyksessä ne laittaa, jos vaikka heti laittaisi. Ja sitten se hillosokeri. Minä vähän vähennän sitä hillosokerin määrää. Minä pistän varmaan vaan pari desiä tulkoon, mitä tulee. Silloin mulla nyt kivasti sytty muutaman kalikan pistin uuni, niin oli vielä entistä hiilosta, niin pellin kuvauksin, niin syttyvät heti. Ja ohjetta luvin, niin minun käsityksen mukaan pistin nyt sen 16 desiä mehua. 1,5 kiloa oli sitä hedelmälihan siemenmössö. Ne niin kuin kiehautetaan ja sitten lisätään siihen hillosokeri. Minä nyt vähensin tähän, olisi niin kuin tähän satsiin tullut 4 desiä hillosokeria, mutta siinähän on sitä jo ennestään. Pöliä olin, kun en lukenut ohjetta tarkemmin, kun ajattelin siinäkin, että eikö hillosokeri yleensä lisätä aika viime vaiheessa, mutta tämä ohje mukaan vielä 10 minuuttia keitetään sitten, kun on hillosokeri laitettu. Eli nyt se siellä tuntuu kiehuvan, niin minä käyn lisäämässä tuon hillosokeria, hämmentelee, ettei vetäisi pohjaa. Ja 10 minuutin päästä meillä on sitten, mitä on. Se on nyt semmoista sosekeiton tapaista. Tuommoista marjasosekeittoa tai rypälesosekeittoa. Ryhnit nakkaisi joukkoon. Siis vispipuuroa voi tehdä tai vaikka ilman vatkaamista, niin marjapuuroa tästä kanssa sitten. Ei tässä enää juuri erotakaan niitä siemeniä, että kyllä minä ne aika hienoksi sain. No, jonkun verran näkyy. Nyt pannaan sokeri, sekoitetaan ja 10 minuuttia keitetään. Kello on nyt vartin yli 11. Kiehuppata. Siinä on nyt 10 minuuttia keitetty ja nyt tämä menisi vielä tuosta harvemmasta siivilästä läpi, jos haluaisi vielä ottaa tarkempaan pois noita siemeniä, mutta kyllä minä nyt annan olla sen, mikä siellä on. Se on terveellistä ja se on kuitua. Hyväksi vatsalle ja suoliston toiminnalle ja monelle kuin muulle 7 kohtaa oli siinä linkissä, niin niitä terveysvaikutteita. Mutta nyt se saa sitten jäähtyä ja sitten laitetaan pakasterasioihin. Tulipa sitten hilloa tai mitä tahansa, mutta se on nyt sitä mitä on. Nämä ohuet pakasterasiat on siitä pahoja, kun totta kai, että ne särkyy herkemmin. Ja sitten ei voi hirveän kuumana näihin kaataa. Tuohon jäähtyessään siis pitäisi hyytelöityä tai muuttua hilloksi. Nythän se oli vielä aika juoksevaa, niin minä nyt kohta, se on varmaan sen verran jäähtynyt, että mä pystyn näihin kaatamaan.
kaatamaan ja jäähtyy sitten lisää. Saan illalla pakkaseen viimeistään. Mä lasken, että siinä on 3,5 litraa. No voi olla 4 litraa, jos tuo 5 litran katsoo. No 3,5 litraa aika tarkalleen, niin 1, 2, 3,5 litraa, näin, 2, 4, 6, 7 rasiaa. Olisi hieno sää mennä vaikka puussa voittaa, mutta lauluharjoitus ilta, niin en lähde, rupeen kohta harjoittelemaan ja vähän tuossa jo harjoittelinkin. Uusia lauluja 3, niin aika vaikea oli yksi ainakin niistä ja sitten sanoin, ja tietysti pitää opetella, vaikka olisi vähän helpompi. No sitten jos oppii sen stemman niin, kuin niin sanotusti nopeasti, niin jos se on helppo, niin sitten hän voi seurata vain sanoja. Että ei tarvii nuottia seurata. Mutta eiköhän niitä vielä kauniita päiviä ole, tai jos ei ole, niin sitten olkoon olematta sille, en mä heitä mitään. Mutta en lähde enää, 12 on kohta kello, niin en lähde enää puusavottaan. Vaikka paremmin minulle varmaan sopii tuo puusavotta, siinä ei tarvitse kovin ihmeitä ohjeita kirjaimellisesti noudatella, kun vaan turvallisuudestaan pitää huolta. Siis en ottanut eilen illalla käyttöön vielä tätä uutta puhelinta, nyt siinä on jo uudet kuoret. Taas ei näe mitään, kun on vastavalloa. Kun se on aikaisemmin, kun mikä nyt on käytössä puhelin, minkä ostin, niin en onnistunut entisestä siirtämään Bluetooth-yhteydellä yhteystietoja, niin se on aikamoinen urakka, kun rupeaa niitä käsipelillä siirtelemään. En ole edes kokeillut, siis luulisi jo nytten, että nämä on molemmat niin uudenaikaisia, että onnistus. Enkä löytänyt edellisen puhelinvaihon yhteydessä, niin en löytänyt sitä toimintoa, että olisi niin kuin SIM-kortille ensin ne yhteystiedot siirtänyt ja sitten SIM-kortin mukana uuteen, mutta katsotaan, kunhan semmoinen päivä koittaa, niin miten se onnistuu ja sitten pääsee uutta puhelinta kokeilemaan. Tietenkin tässä nämä nappulat, käypikö ne nyt muuten kohilleen tuohon? Käypi, menee kohilleen, mutta aika painuu aika syvään tässä. No ei se mitään, eipä ainakaan vahingossa paina sen virtoja vielä. Tiedä näkyy meikäläisen kuvaa, on hirveet silmäpussit. Mihin syvettä juopi. Pitäisi mennä kasvojen kohotusleikkaukseen, niin kuin minun kummitäti kävi. Hän olikin paljon hienompi rouva kuin mitä minä olen. Eronnut oli kyllä hänkin ja oli hieno ihminen. Kävi iäkkäämpänä, varmaan oli 80 tai 80-sänä, eli siis yli 90-vuotiaaksi. Kävi kasvojen kohotusleikkauksessa, niin olen minä varmaan jollain videolla puhunutkin, että oli niin kuin siis niin kuin jotenkin luonnottoman näköinen, kun tiesi hänen ikänsä, niin hän oli sitten hirveän nuoren näköinen, mutta ihana ihminen. Kaipaan valtavasti ja oli minun kummitäti ja sitten esimerkkinä monessa asiassa hyvin semmoinen napakka, että ei ollenkaan ollut semmoinen lempeä lepsuluonne kuin minulla. Hän oli siis isäni sisko. Oli semmoinen hyvin sypäkkä, niin kuin sanotaan, karjalainen Karjalasta siirtolaisena tullut. Suomen Karjalasta ja sodan jaloista. Ja oli semmoinen hyvin temperamenttinen, mutta kyllä häneltä tapahtui, onnistui, yksityisyrittäjänä oli ja kyllä hommat hoitu. Noinikkästi. Kyllä sitä nyt jo kärsii kaata. Semmoinen kiva kilinä kuuluu, kun rypäilleen siemenet vaan. Enpä aluksi ihan täyteen. Katsotaanko vielä yhden. No ei tarvi ottaa enää. Kyllä se aika hyvin minä arvioin.
Itsellenihän minä teen, jos jotakuta häirehtyy nuo, että siihen ei meni ja laittu sinne, niin miten minä nämä meinaan kaikki syyvät. No niin, terveellistä on kyllä. Hyvän makusta se on ainakin, on tullut varmaan jo sanottua vaikka kuinka monta kertaa, mutta sitä se kyllä on. Ja ei tuo minua nuo siemenet tai siemenmuruset haittaa, että on ihan hyvin menneet puuron päällä ja viilin päälle ja jogurtissa, niin kuin sanoin, niin ei tuota, mutta ei leivontaa, en laittaisi näin karkeita mihinkä kääretortu väliin, että joku rajaa nyt sentään. Nyt ne saa tässä vähän vielä jäähtyä. Minä sitten kerron vaikka seuraavalla videolla, että mitenkä nämä hyytyvätkö vai jäivätkö tämmöiseksi velliksi, mutta veikkaan kyllä nytkin näkyy niin kuin täältä reunoilta, että rupeaa jo sillain vetäytymään tuo massa. Eli kyllähän ne nyt varmasti jonkun verran ainakin hyytyy. Mutta oli mitä oli, niin onpahan ainakin luonnontuotetta ja omaa tekosta ja kotimaista lähialueilta on raaka-aineet. Ja semmoista. Minä rupean lauluja harjoittelemaan. Laitanko minä tähän loppuun yhden viime harjoituksista, kun jo jollain lailla läpi käytin kolmiäänisesti. Miehet lauloi yhtä ja samaa muistaakseni, vai oliko se neliäänisesti. Mutta katkaskaa video tähän, jos ette kestä kirkkokuoroharjoituksista. En muista edes, mikä laulun nimi on. Mutta kauniitahan ne on. Ja sitten kun opitaan, että nyt oli vasta ekat harjoitukset tälle syyskaudelle, niin kyllä me ne opitaan. En muista, milloinkaan on ensimmäisen kerran sitten esitys. Mutta mukavaa tämän päivän jatkoa ja palataan varmasti nyt luumu sose pitää nyt sitä ohjetta lukke huolellisesti ja tänä päivänä käydä siihen tarvikkeita, jos jotakin ei kaapista löydy. Ja silmäilen kyllä uteliaisuutta, nyt tuossa tulloo Jesse Hiirisuus. Silmäilen kyllä uteliaisuutta, niin sitä hillosokeripakettia ja jos niissä on päin, nyt se pysähti, kun huomasi, että häntä katellaan. Sadat tuhannet ihmiset katselevat. Jätti tuonne, oliko se jo leikkinyt sillä aikansa. Ei tuonut näytille. Mutta palauttaa joka tapauksessa. Auto aija, kuuluu äänet. Osaispas hän maltillisesti aija. Kyllä tässä jokunen aijaa kyllä niin tuhatta ja sattaa niin paljon, kun tuossa on hyvä suora kyllä, niin, mutta huono tie ja huono ne vaan, kun tuommoisia vauhtia käytetään. Ei mitään järkeä ole. Ei kehtaisi olla se ilkeä vanha akka, joka sitten alkaa niin siitä sanomaan. Pitää vaikka tuon naapurin kanssa jutella, kun hän on sen tieosuuskunnan puheenjohtaja, että onko huomannut samaa ja että voisiko niin kuin jollain lailla typerä, että tuommoisesti joutuu sanomaankaan, mutta tämmöisellä yksityistiellä, niin 40 rajoitus on jo tuossa päätiellä, niin eikö se jatku sama rajoitus vähintään tällä sivutiellä, kun on kuitenkin kolmion takana oleva tie, ettei ole mikään pihatie. No se siitä taas meni vähän muille urille tämä homma, mutta heippa! Kirkasta katsojanne. Mene kohotus tämän. Silmät suurenee ja auki tuolta nielu. Joko. Hyvä. Yksi, kaksi, kolme. Jumalani, tänä talo, tänä sydämeni piirelle. Jumalani,
Alusta yksi ja kaikki. Yksi, kaksi, kolme.